Onko sinua kiusattu joskus päiväkodissa tai koulussa? Miltä tuntuu, kun kukaan ei tule puolustamaan, vaan kaikki jättävät sinut yksin? Meidän ei tule katsoa sivusta, jos jotakuta kiusataan. Ollaan heikkojen puolella ja autetaan heitä. Puolustetaan kiusattuja ja puhutaan asiasta aikuisille. Maailmassa on myös paljon ihmisiä, joita kiusataan, vainotaan uskonsa tähden. Jokainen saa uskoa mihin haluaa, mutta ketään ei saa kiusata uskonsa takia. Monissa maissa uskovia kristittyjä vainotaan ja heille tehdään pahaa siksi, että uskoamme Jeesukseen Jumalan poikana ja pelastajana ei hyväksytä. Vainottuja kristittyjä vangitaan syyttömästi ja heitä kiusataan monin tosi inhottavin tavoin. Myös juutalaisia vainotaan ympäri maailman vain siksi, että he kuuluvat juutalaiseen kansaan, Israelin kansaan, jonka Jumala valitsi omaksi kansakseen kauan sitten. Me emme voi vain välinpitämättömästi katsella sivusta, kun syyttömät kärsivät pahojen ihmisten käsissä. Meidän tehtävämme on rukoilla kaikkien vainottujen kristittyjen ja vainottujen juutalaisten puolesta. Voimme auttaa heitä ja lahjoittaa rahaa heidän tukemisekseen konkreettisesti monien vainottuja auttavien kristillisten järjestöjen kautta. Saakoot myös ulkomailla kaukana asuvat vainotut ihmiset tuntea Jumalan rakkauden ja avun meidän kauttamme. Ja saakoot meidän lähellämme olevat ihmiset, joita kiusataan, kokea, että me autamme ja puolustamme heitä.